oli aamutoimia. Aamutoimia, juu, ja Mäkki palvelee siinä, mutta tämmösiä aamutoimia tosiaan etsiä, että tollasia kuitteja, palkkakuitteja täytyy saatana, kun niitä täytyy viedä, ja tyyhakemus. Palkkakuitti, elektroniikan kierrätysyhdistys ja ruhtinaallisestikin saanut palkka. Kokonaista 700, nyt etsitään tänne, sukelletaan tänne tämän bulldoggitietokoneen viereen. Tämä on bulldoggitietokone. Tämä sukelletaan sinne ja katsotaan, että onko täällä tässä luutassa arkistoituna palkkakuitteja vielä vai onko täällä jotain muuta. Kyllä, kyllä. Näin.